Nyt on päässyt vähän pienemmälle polulle, enää hirveästi muita. Varmaan joku 14 kilsaa tätä retkeä tullut ja reilu 2 tuntia, 1300 metriä nousua tällä hetkellä. Ilmeisesti ei hirveästi enää tarvitse nousta kohti sitä. Toinen puolisko retkestä pääsee melkein laskeutumaan. Ihan komeat näkymät täältä kyllä on. Komeita on vuoret. Ja kyllä. Taas saa miettiä talven pakkasessa juostessa, että olisi se kiva tämmössä vetää ympäri vuoren. Täälläkään nyt ei niin kylmä tuu, mutta ehkä vähän lunta voi joskus varmaan tulla. Mutta kai täällä voisi talvenkin vetää.